Päivä 9, kun me luodaan sovellus, joka mullistaa terveyspalveluiden löydettävyyden Suomessa. No minkälainen voisi olla sitten hyvä avun huuto? No ensinnäkin siinä kannattaisi selvitä se, että mihin sä oikeasti sitä apua sitten tarvit. Eli tämän vaivatyypin ja sen vaivan sijainnin lisäksi niin kannattaa ehkä jonkin verran kuvailla itsessään sitä vaivaa. Ja kuvaile sitä vaivaa, eli älä kuvaile itseäsi sen kummallisemmin. Jos haluat pitää sun anonymiteetin tämän avunhuudon aikana, niin se on täysin siis mahdollista. Sun ei tarvitse laittaa mitään henkilötietoja siihen tai muutenkaan tämmöisiä yksilöitäviä tietoja. Ja älä laita myöskään mitään niin kuin tunnistettavia perinnöllisiä sairauksia tai tämän tyyppisiä asioita, mistä sut voisi sitten tunnistaa. Toinen asia, mikä on hyvä laittaa, niin on se, että mistä sä haet sitä, eli minkälaiselta alueelta. Mikä se alue voisi olla, mihin sä voisit esimerkiksi tulla vastaanotolle. Sairaanhoitopiiri, kaupunki, kunta, voi olla joku tämmöinen. Älä laita osoitteita tai tämmöisiä niin kuin hyvin spesifejä asioita. Kolmas asia, minkä siihen voisi laittaa, on esimerkiksi, jos sulla on maksusitoumus tai kuka sen hoidon sitten maksaa, tai onko sulla joku budjetti, mitä sä haluaisit esimerkiksi siihen hoitoon sitten käyttää, ja ehkä semmoinen, että miten nopeasti sä haluaisit sinne. Onko se akuutti, haluat heti vai pystytkö odottamaan tai tällä tavalla.